Mun nimeni on Sari Sulkunen ja mä työskentelen Jyväskylän yliopistossa kieli- ja viestintätieteiden laitoksella. Olen suomen kielen yliopiston lehtori ja myös lukutaitotutkija. Ja mä olen työskennellyt aika pitkään kansainvälisten lukutaidon arviointien, kuten PISAn ja aikuisten lukutaitotutkimuksen eli PIAAC-tutkimuksen parissa. Ja näistä tutkimuksista me nähdään, että myös Suomessa ja toki kaikissa muissakin maissa, kaikissa tutkimukseen osallistuneissa maissa itse asiassa, on myös niitä lukijoita, joille se lukutaito, lukeminen tuottaa vaikeuksia. Et esimerkiksi aikuisten, eli 16-65-vuotiaiden lukutaitotutkimuksessa nähtiin, että Suomessakin on 11% työikäisestä aikuisväestöstä niitä, joille se kirjoitetun tekstin lukeminen tuottaa vaikeuksia. Ja nimenomaan näissä tutkimuksissa keskitytään aina kirjoitetun tekstin lukutaitoon. Voi tietysti ajatella, että no, tarvitaanko sitä kirjoitetun tekstin lukutaitoa tänä päivänä enää niin paljon, kun meillä on kaikenlaisia muitakin tapoja ilmaista merkityksiä. Me voidaan vaikka katsoa YouTubesta ohjevideoita, jos me halutaan vaihtaa kännykkään akku. Tai me voidaan katsoa, miten opetellaan virkkaamaan YouTube-videon avulla. Tai me voidaan seurata esimerkiksi jotain matkablogin tai matkablogin pitäjää, joka siis käytännössä pitää videoblogia ja kertoo vaikka matkoistaan eri puolilla maailmaa. Eli meillä on paljon sellaista, mihin me ei oikeastaan tarvita välttämättä vapaa-aikana kirjoitettua kieltä samalla tavalla kuin ennen. Ja vapaa-aikana me voidaankin valita, luetaanko me jotain kirjoitetussa muodossa vai katsotaanko esimerkiksi videoita tai elokuvia tai niitä blogeja tai muuta vastaavaa. Mutta kaikissa tilanteissa me ei voida valita. Ja ihan esimerkiksi kun elää Suomen kaltaisessa yhteiskunnassa ja aika monessa muussa maassa tilanne on samanlainen, niin se, että arkeen kuuluu jo paljon sellaisia tilanteita, joissa tarvitaan aika vankkaa kirjoitettujen tekstien lukutaitoa. Esimerkiksi kaikki pankkiasiat, veroasiat, Kelan kanssa asioiminen, tämmöiset sosiaaliturva-asiat ja myöskin tämmöiset työvoimapalvelut on sellaisia, jotka on tosi voimakkaasti viety verkkoon. Ja sen sijaan, että me mentäisiin jonnekin toimistoon ja hoidettaisiin niitä asioita yhdessä virkailijan kanssa, joka voi myöskin auttaa ja neuvoa siinä asiassa, niin me joudutaan itsenäisesti hoitamaan ne asiat siellä verkossa. Ja se tarkoittaa sitä, että tämmöisessä aika perustavaa laatua olevissa jokaisen arkeen kuuluvissa asioissa, niin me joudutaan myöskin lukemaan näistä joskus aika monimutkaisistakin asioista verkkosivuilta ohjeita. Ja ne voi tosiaan olla teksteinä, luettavina, kirjoitettuina teksteinä aika vaativia. Ja joskus tarvitaan myös sitä kirjoitustaitoa. Voi olla, että monella verkkosivulla tämmöisellä palveluntarjoajalla siinä aina tulee semmoinen chat-ikkuna, jossa sitten joku kysyy siellä chatissa, että kuinka voin auttaa. Ja siinäkin tilanteessa pitää pystyä joskus lyhyesti aika monimutkaisia asioita sitten selvittämään, että mikä se mun ongelma siinä tietyssä tilanteessa on, jotta sitten siellä chatin toisessa päässä oleva virkailija osaa oikeasti auttaa. Ja nämä on semmoisia aika keskeisiä arkeen kuuluvia esimerkkejä siitä, miten kirjoitetulla kielellä edelleen voi olla tosi voimakas merkitys ja rooli monessa eri tilanteessa. Ja näin ollen voi sanoa, että kyllä sitä semmoista vankkaa kirjoitetun tekstin lukutaitoakin ja joskus sitä kirjoitustaitoakin sit tarvitaan. Me tiedetään myös esimerkiksi aikuisten lukutaitotutkimuksen eli PIAAC-tutkimuksen perusteella, että eri aikuisryhmissä todennäköisyys siihen, että niitä haasteita ja ongelmia sen kirjoitetun tekstin lukutaidolla on, niin se vaihtelee. Esimerkiksi sellaisia aikuisryhmiä, joissa on keskimääräistä enemmän ihmisiä, joilla tosiaan lukeminen tuottaa vaikeuksia, niin on esimerkiksi vanhimmat ikäryhmät, vain vähän kouluttautuneet aikuiset on toinen tällainen ryhmä. Ja sitten myöskin joskus aikuiset, joiden kotikieli tai se ensimmäinen kieli ei olekaan sitten se maankieli, valtakieli. Ja tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että kenenkään tarvitsisi näissäkään aikuisryhmissä heittää kirvestä kaivoon, niin kuin sanotaan. Eli ei tarvitse suinkaan ajatella, että no nyt nämä lukutaito on tällä tasolla ja mitä ei ole tehtävissä, vaan sille voi tehdä itse asiassa itsekin aika paljon. Tietysti joskus aikuiset kouluttautuvat myöskin sitten ihan myöhemmällä iällä ja se koulutuskin usein tukee tekstitaitojen ja lukutaidon kehittymistä.
mutta aina siihen ei ole mahdollisuutta. Kaikki eivät tietenkään voi näin tehdä, mutta siinä omassa arjessakin voi paljon kehittää sitä omaa lukutaitoaan. Lukutaito kehittyy nimittäin ihan kehdosta hautaan asti, mutta se edellyttää lukemista. Eli jos haluaa lukutaitoaan kehittää, niin täytyy lukea. Tarvitaan toistoja ja tarvitaan harjoitusta ihan niin kuin minkä tahansa muunkin taidon opettelemisessa ja sujuvoittamisessa. Eli täytyy vaan siinä omassa arjessa rohkeasti tarttua erilaisiin teksteihin ja alkaa lukea niitä, vaikkei se välttämättä olekaan aina helppoa ja se luontevin tapa itselle rakentaa merkityksiä, hankkia tietoa esimerkiksi. Ja hyvä tapa on aloittaa sellaisista suht helpoista, lyhyistä, selkeistä teksteistä, jotka ovat sellaisesta aiheesta, joka kiinnostaa itseä. Sitä on hyvä aloittaa. Sitten pikkuhiljaa pitäisi kuitenkin siirtyä vähän vieraampiin ja ehkä vähän vaikeampiinkin teksteihin, jotta ne taidot edelleen kehittyvät. Ja siinä voi tietysti aluksi saada apua vaikka perheenjäseniltä tai ystäviltä, mutta sitten jossain vaiheessa voi myöskin itsenäisesti ja usein aika luontevastikin sitten jossain vaiheessa tämmöisten vaikeampienkin tekstien lukeminen sujuu ihan itsenäisesti. Lisäksi kannattaa lähteä liikkeelle siitä ajatuksesta, että tekstejä voi olla monenlaisia. Eli meillä on hyvin paljon erilaisia tekstejä, erityyppisiä tekstejä, silloinkin kun puhutaan pelkästään kirjoitetuista teksteistä. Ja lukemalla monipuolisesti erityyppisiä tekstejä, vaikka lehtiartikkeleita ja vaikka kaunokirjallisuutta, verkkotekstejä, blogeja ja niin edelleen, niin silloin ikään kuin se erilaisten tekstien, erityyppisten tekstien lukemisen taito myöskin vankistuu ja sujuvoituu. Ja se on aika palkitsevaa kuitenkin, vaikka se joskus edellyttää vaivannäköä ja vähän voi olla vaikeaakin, niin sitten kuitenkin kun huomaa, että ne taidot kehittyy, niin siitä tulee aika hyvä mieli, kun on itse ihan selvinnyt sitten niistä vaikeistakin teksteistä ja niiden lukemisesta.